haastattelussa IFK:n uusin sopimuspelaaja Spart Kerimi. Spart, millä tavalla päädyit IFK:n pelaajaksi? No mä tulin tossa, mikäkään kuukausi on, toukokuussa kai. Soittelin hoitostuussa, hän treenailee, että kesällä lähtis taas pelailemaan joulumaille. Meno oli hyvä ja hauskaa, niin jäädään loppuun. Okei. Okay. Jos katsotaan vähän ajasta taaksepäin, niin 2 vuotta sitten sä pelasit Veikkausliigassa ja olit ihan aloituskokoonpanon pelaaja. Mitäs sen jälkeen tapahtui? Loukkaantuminen lähti eturisti sinne poikki. Sivusia repäsi sieltä sitten Konkaa vastaan. Siinä sitten palauduttiin ja tammikuussa oltiin taas pelikunnossa. Muutama testi meni sivusuun ulkomailla. Sitten Suomessa näytti siltä, että tuli vähän liian myöhäistä jengeillä ja sitten repäsi takareisi siinä heti. Siinä oli sitten kesän asti taukoa ja pikkuvelikolla se Espoossa silloin, niin mä ajattelin, että mä käyn pikkuveden kaupattomassa valloa vähän talveen asti, sitten otetaan uudestaan ja talvella lähdin sitä Ausseihin testillä. Ja siellä sitten niillä ei ollut tarpeeksi rahaa tarjota ja mä jäin reissailemaan sen puolisen vuotta maailmaa. Mutta sitten keväällä takaisin Suomeen sitten jatkoon. Joo, silloin koitti ainakin kivasti. Ei ole enää lomaa ja nyt tehdään taas jalkapallotöitä. Hyvä näin, hyvä näin. Mutta tässä on Suomen futiskautta jäljellä vielä sellaiset 2-3 kuukautta. Niin sitten sulla tavoitteet nyt loppukaudessa? Jengi voittaisi. Ei mulla henkilökohtaisesti mitään tavoitteita ole. Jos pitää istua penkillä, niin sitten istutaan penkillä. Jos pitää pelata, niin sitten pelataan. Se mikä tarvitaan voittaa. Jos pulloja pitää kantaa, niin mä teen sen. Ja kunhan sitten tieppä nousi ykkösen, niin se on mulle ihan tarpeeksi hyvä tavoite. Okei. Okay. Jos sitten vielä pidempään tulevaisuuteen katsotaan, niin vieläkö paluu Veikkausliigaan on tulossa? En mä asetetta nimittäin. En mä enää kato nimittäin tulevaisuuteen. Mietitään yksi asia kerrallaan. Ekan minuutti kentällä ja jos ei kaadu siinä matkalla. Ja sitten jos saakaan tilanteen tekemään maalia, ja sitten katsotaan sen jälkeen mitä tapahtuu. Mennään fiilispohjalla. Okei. Okay. Kiitos. Tämä on hyvä tällä hetkellä. Kiitos Paat ja tervetuloa IFK:hon. Kiitos. Samoin. Siinä on hymyilevä mies IFK:n päävalmentajana. On sun. Nyt kun Spart saapui joukkueeseen, niin millaista roolia tavallaan hänelle joukkueessa? Hyökkäävä keskikenttäpelaaja, tuo aika paljon taitoa meidän joukkueeseen, Pase ja Alkane. Siinä on paljon hyviä ominaisuuksia. Ja varaudutaan ehkä vähän siihen, että meillä ei tuolla yläkerrassa nyt kun Okkonen loukkaantui ja Purane on muutaman viikon vielä sivussa, niin pidetään vaan huoli siitä, että ollaan vähän niin kuin varautuneita kaikkeen. Tällainen mahdollisuus tuli, kun Svattikin on meillä ollut toukokuusta asti jo harjoittelemassa mukana. Niin miehellä oli kova halu tulla, niin mikäpä siinä. Hyvä lisä meidän joukkueessa. Onko mies myös ihan kunnossa, hyvässä pelikunnossa? No pelikunnosta en osaa sanoa vielä, että harjoituksissa on kyllä käynyt uutterasti. Et silloin toukokuussa, kun Svat tuli, niin ei ollut hyvässä kunnossa. Et ei ollut pelannut pitkään aikaa eikä harjoitellut pitkään aikaa. Että varmaan pelaamattomuus näkyy, mutta harjoitellut mies kyllä on. Mutta kun pelaaminen on sitten pelaamista, että sit siinä menee oma aikansa. Mutta tässä on vielä vähän onneksi kautta jäljellä, että ei pitää saada mies mukaan. Tässä nyt lähinnä edessä puhujaksi ottanut, niin nähdäänkö mies kentällä jo niissä? Nähdään ja sitten tietysti voi tehdä jotain suunnitelmia, mutta kun ne ei välttämättä sitten koskaan pidä paikkaansa, että kuinka paljon ja miten mennään. Ja tässä on yhden treenit vielä ennen sitä, että ehtii tapahtua kaikenlaista, mutta että nähdään jo varmasti sunnuntaina pohuvasta. Okei, toivottavasti menee hyvin. Joo, kiitos.